Hei kuulkaas nyt kaikki lapset, on kissat nuo täällä taas. Ja touhua täynnä jälleen, nää molemmat arvatkaas. Miina ja Manu, kaksi kissaa ihanaa. Miina ja Manu, luoksemme on tulleet taas. Miina ja Manu olivat souturetkellä suuren metsän takana Kalliojärvellä. Siellä heidän silmiensä eteen avautui mitä ihmeellisin näkymä. Näinkö unta, vai onko tuon Kalliosen saaren huipulla todellakin linna? Näit ihan oikein. Se on vanhalta ajalta peräisin oleva linna. Siitä kerrotaan kummallisia tarinoita. Esimerkiksi, että jossakin sen holveissa olisi suuri aarre kätkettynä. Onpa jännittävää. Mennään katsomaan sitä lähempää. Mennäänkö katsomaan, mitä sisältä löytyy? Mennään! Linnan ilma oli ummehtunutta ja kaikkialla oli pölyä ja hämähäkin seittejä. Tuossa seisoo joku mies. Sehän on vain haarniska. Ei siinä ketään ole. Linnan ritarit käyttivät sellaisia keskiajalla. No, jopa on jämäkkä vaate, kun pysyy itsekseen pystyssä. Manu, missä sinä olet? Huhu! Onkohan tuo kummitus? Eihän tämä voi olla totta. Eiväthän haarniskat voi itsekseen liikkua. Apua! En pääse tältä pois ja pelkään, että koko hökötys kaatuu millä hetkellä tahansa. En malttanut olla tulematta takaisin. Tämä haarniska kiinnosti niin paljon. Kiipäsin kypärän aukosta sisälle, mutta täällä on niin ahdasta, että joutuin kiinni. Hetkinen vain. Minä autan sinut ulos sieltä. Hui, näyttääpä synkältä. Tämä on varmaan joku vanha vankityrmä. Katso, se on salaovi. Mihinkähän tuo salaovi johtaa? Katso, käytävä. Se näyttää jatkuvan tuonne. Kylläpä on pimeää. Kumpa tänne saisi valoa jotenkin? Sitten näkisimme, mihin tämä johtaa. Onpa täällä kylmä ja kostea. Olemme varmaan jo syvällä vuoren sisässä. Niin varmaankin. Käytävä tuntuu viettävän koko ajan alaspäin. Tuolla edessäpäin näkyy jotain. Mitähän siellä on? Nehän ovat vain joitain laatikoita. Eivät ne taida olla ihan mitä tahansa laatikoita. Ne ovat arkkuja. Tuollaisissa säilytettiin ennen vanhaan kaikenlaisia arvokkaita tavaroita. Voi ovatpa ne upeita. Ne ovat varmasti hyvin vanhoja. Täällä näyttää olevan joku avain. Ehkä se sopii näihin arkkuihin. Voi! Tämä on varmasti se linnan aarre, josta on niin paljon kerrottu. Ajatella, että me löysimme sen. Mennään takaisin. Salaovi on sulkeutunut itsestään. Nyt olemme pulassa. Salakäytävä näytti jatkuvan siitä paikasta, missä arkut olivat. Parasta mennä tutkimaan, mihin se johtaa. Tuolta näkyy valoa. Pääsimme sittenkin ulos. Ihanaa olla taas raikkaassa ulkoilmassa. Mennään kotiin ja kerrotaan löydöstä museonhoitajalle, professori Pöllövaaralle.
Professori Pöllövaara innostui kuulemastaan niin, että lähti siitä paikasta heidän kanssaan linnan aarretta tutkimaan. Tämä on todella arvokas löytö. Nämä isot nelikulmaiset rahat ovat ikivanhoja taalareita. Lisäksi tässä on paljon muitakin arvokkaita rahoja ja koruja. Tiesittekö, että perimätiedon mukaan linnan isäntä kätki aarteen tänne kauan kauan sitten, eikä kukaan tiennyt aarteen kätköpaikkaa? Siksi tieto tästä aarteesta on elänyt vain kuulopuheina. Aare on ollut piilossa vuoren uumenissa tähän päivään saakka, kunnes te sen löysitte.